Morjesta ja hyvää iltaa, se on Suurleuka tässä ja sikaritesti lykkäs Royal Danish Cigarsin Odin's Revenge on testissä ja tää on aika iso tanskalaissikari, paitsi että tietysti tässä on ulkomaan tupakkia, tätä tanskassa on kääritty. Tää on Nicaragua ja Ecuadoria sisällään pitävä valtavan kokoinen pölli, 238 on halkasia ja pituutta on vaatimattomat 19,05. Ja Royal Danishillähän on ollut vähän sellaista tyyliä mun mielestäni, että tehdään aika pramean näköisiä, tässäkin on iso hieno vyö. Mut se maku on ei nyt mikään kummonen. Tää on kuitenkin tosi hyvän näköinen, siististi kääritty pölli. Suorastaan mahtava ja mukavan tämmösen jämäkän, mut kuitenkin pehmosen tuntunen samalla, siis semmonen hyvä tuntuma. Tää varmaan voisi olla aika kivasti kääritty ja jalka on ihan tasainen. Tuoksultaan muistuttaa hyvin paljon sikaria. Kyljestä löytyy semmonen vaatimaton ohut maitokahvi, jalasta sen sijaan paljon vahvempia, jopa semmosia poltetun pähkinän aromeita. Ja raakaa jotain, raakaa talvi-ilmaa, mutta samalla kuitenkin vähän vehreä nurmikko. Eihän tässä auta sit kun polttaa se, se on painettava lakkiin reikä. Suunnilleen tuohon keskelle nirhataan semmonen ja ainakin mun henkilökohtaisten kokemusten mukaan, niin sikarin polttelu on helpompaa, jos siinä on reikä. Kyllähän tämä voi sytyttää ilman tätä porausta tai leikkausta, mutta se palaa vähän huonosti, kun ei ilma kulee, ei voi imeä. Kuhtalaisen siisti reikä tuli. Kylmä maku on vähän imelän kahvinen, ei mikään kummaa. Sitten ei muuta kuin sytkäri vaihtoon ja tää palaa vähän paremmin. Vähän lämmitellään sitä ensin. Iso on pölli, mutta kyllähän se sytty. Alkumaku on ehkä jopa aika tyypillisen nicaraguanlaismaisen semmonen niin kuin imellä ja jotenkin syvä. Ei hirveän miellyttävä, mutta ei se epämiellyttävinkään. Vähän rautainen. Savu lähtee yllättävän mukavasti, veto on tosiaan hyvä. Sen verran imelän kitkerän pistävä tai alkoi, että on hyvä ottaa vähän jotain kurkun kostuketta. Se yleensä auttaa tähän vaivaan. Jos se nyt vaivaksi voi sanoa, se saattaa siitä pyöristyä piankin. Katsotaan nyt. On siinä sellaista raakaa voimaa, joka toisaalta on aika kiva, mutta vielä ei paljastu muita makuja. Katsotaan, jaetaan tämä kolme osaa, jos tässä on jotain maininnan arvosta jo ensimmäisen kolmanneksen jälkeen. Jos ei niinkään, niin pistetään näinkin suuri sikari puoliksi, mutta katsotaan mikä on toi homman nimi. Mut vaikuttaa tavallaan aika lupaavalle, mutta tässä kohtaa on vähän tymäkkä maku. No niin, täällähän on muuten Royal Danish noin puolivälissä. Se on vähän alkanut vetää vinoa, toisaalta se on alkanut hieman myös itsestään suoristua siitä. No, tää on oikeastaan aika, no ihan kelpo pölli, mutta ei aiheuta loppujen lopuksi suuria, hirveän suuria tuntemuksia. Se mikä tässä on miellyttävää, että näinkin suureksi sikariksi tää palaa yllättävän mukavasti, pientä vinoilua lukuun ottamatta. Ja pari otteeseen se on vähän sammahtanut. Jossain tapauksessa se on lähtenyt vaan pontevalla, hitaalla, pitkällä, rauhallisella imulla. Jossain vaiheessa on pitänyt tarjota vähän lisätulta. Eli ei aivan täysin harmiton, mutta ihan mukavan makunen. Makupuoli on kuitenkin aika yksitoikkonen. Se ei ole paha, pientä imelyyttä, vähän, ihan vähän semmoista rautaista sivumakua.
Mutta tyypillinen ikarakuolen sellainen vähän maanläheinen voima. Vähän lantaa pippureiden kanssa. Ei tosiaan mikä ykköspölli, mutta näin isoksi niin saattaisi jopa ehkä käydä aika pitkäksi tämän kanssa. Mutta tässä kun on vähän muuta ohjelmaa ja tekoa, niin ei nyt hirveästi voi moittia, mutta saisi kyllä tarjota enemmän makua. Tervaa ei tule, sikäli ihan mukava tapaus. Mutta ihan jeppis, lepposa pölli. Vielä on paljon jäljellä. Katsotaan tuossa lopussa pisteet, mutta kun ei tässä oikeasti tapahtunut mitään, niin ei tätä ole mitään järkeä jakaa 3 osaakaan. Laitetaan tästä vielä kyllä kerran poikki, jos tulee jotain uutta, mutta vähän tuntuu siltä, että ei. Pisteissä mennään varmaan jossain siellä 7 nurkille. Ihan kelpo, mutta ei mitään ihmeellistä. Siinä alkaa olla viimeiset savut tästä Royal Danisista. Ja No joo, sikari siinä missä moni muukin. Ei nyt mikään kutkuttava, vähän jopa pitkästyttävä kaiken kaikkiaan. Siis tämähän rauhallisia tahtia poltin tää taas palaa 5 tunnin ajan kaiken kaikkiaan tossa. Mutta ihan jees sikäli, ettei niin kuin mitään ihan hirveän pahoimakuja. Tai ei oikeastaan pahoja, mutta tekniseltä puolelta niin sammuili vähän ikävästi tässä varsinkin loppupuolella. Taas semmoiset ohkoset savut lähtee. Ei mitään äärimmäisen maukkaita makuja. Aika tasalautuneen suoritus loppua kohdenkaan ei tullut mitään vahvoja pippureita tai muita. Se on pysynyt kuivana, ei tervaa, se on plussaa ehdottomasti. Vähän tylsä, sanotaan, että semmoinen pitemmän ja ehkä vähän kosteamman illan sikari. Nyt en ole hirveän montaa virvoketta tässä ottanut muutaman lonkeron, niin sikälikin vähän kuiva tapaus, mutta muuten ihan lepposa. Tämä olisi ehkä robustokokoiseen paljon parempi. Tämän kokoiselta ja mittaiselta sikarilta vaatisi kyllä enemmän, reilusti enemmän. Sen takia pisteet ei nyt ihan hirveän korkealle nouse. Heitetään 6.80, että ihan semmoinen. Jos näitä nyt joskus tulee vastaan, niin saattaisin nostaa ja tiedän, että se on nimenomaan vähän pitempää illanviettoa. Mutta ihan niin kuin pelkästä sikarin nauttimisen riemusta, niin tämä käy jo työstä. Nyt se alkaa olla jo ihan sammuksista. Posket lommolla, kun imee, niin pienet savut lähtee. No joo, tää oli tämmönen tapaus. Kiva, että katselit tämän videon ja nähdään taas ensi videolla. Morjesta!